Mä hain alun perin Hyvinkäälle opiskelemaan nimenomaan oikeudellisten opintojen perässä. Ja tämä projektijohtamiskonsepti tuli mulle täytenä yllätyksenä. Mä olin aivan paniikissa. Mä pelkäsin, että mä en suoriudu siitä. Ja mä ajattelin, että eihän tämä nyt ollenkaan valmenna mua semmoisiin tradenomitöihin, joihin mä ajattelin, että tämä valmentaa. Ja todellisuus oli jotain ihan toista. Mä olen Katja Kataja. Mä olen Laurean Hyvinkään kampukselta valmistunut 2018 ja mä olen opiskellut siellä projektijohtamista B2B-puolella ja olen sitten syventänyt opintoja vielä oikeudelliselle puolelle. Mun työhön projektipäällikkönä kuuluu asiakasprojektien vetäminen, käyttöönottoprojektien vetäminen ja jossain määrin sitten myös tuotekehitysprojektien vetäminen yhdessä meidän kehittäjien kanssa. Ihmiset on tosi erilaisia silloin, kun lähdetään tekemään jotain projektia. Jokaisella on se oma persoona ja oma tausta. Ja ne omat lähtökohdat, mistä sitä projektia työstää. Ja sitten etenkin projektijohtajana sä joudut siihen asemaan, että sun pitäisi osata johtaa myös niitä persoonia. No esimerkiksi IT-alalla on edelleen valtaosa koodareita, eli siellä hallitsee kehittäjät. Ja sieltä puuttuu jossain määrin mun mielestä vielä sitä projektijohtamista. Sama on varmaan monella muulla alalla, että niitä ihmisiä, jotka johtaa kokonaisuuksia, on edelleen liian vähän. Varmaan niissä Hyvinkään projektiopinnoissa on saanut oikein poikkeuksellisen paljon sitä erilaisten persoonien johtamista ja ohjaajien tukea siihen. Eli se ei riitä, että sulla on sitä substanssiosaamista, vaan sun pitää osata johtaa persoonia, sun pitää osata johtaa liiketoimintaa ja sun pitää osata johtaa myös sitä asiakkaiden kehitysprojektia tai asiakkaan kokemusta. Projektijohtamisen opinnothan pätevöittää tosi moneen paikkaan. Eli se, mitä niissä opi, niin on opettelemaan lisää asioista, opit johtamaan ja opit hallitsemaan kokonaisuuksia, jolloin ei jatkossa ole ehkä merkityksellistä, että mille alalle tai mihin tehtävään se kokonaisuus liittyy. Mutta varmaan suurin anti projektiopinnoissa on ollut se kyky johtaa omaa työtänsä ja luoda sitä omaa työnkuvaa. Ja se on mun mielestä työelämässä todella tarpeellinen taito. Mitään, mitä opintotarjottimella on, niin ei ole laitettu sinne muuten vaan kaikki on hyödyksi. Et tule opiskelemaan mitään, mikä olisi turhaa. Työharjoittelussa pääsin näkemään sen, että vaikka en sitä alan substanssia välttämättä ymmärrä, niin silti siitä mun johtamisosaamisesta on hyötyä. Ja sitä substanssia voi sitten opetella siinä tehdessään. Eli ihan niin kuin projektiopinnoissa, niin pääsin todistamaan, että töissä toimitaan aivan samalla tavalla. Suosittelen valitsemaan harjoittelupaikaksi jotakin, missä et ole ennen työskennellyt ja mihin et ehkä pääsisi vielä nykyisillä osaamisella muuten. On myös hyvä ymmärtää, että valmistuessaan ei ole valmis, vaan se ammattitaito kehittyy siellä työelämässä. Vinkkinä sanoisin, että nauti opiskeluajasta. Älä ajattele, että sun tarvii oppia kaikki nyt seuraavassa 3 vuodessa. Sä opit myös jatkossa. Tee se lopputyö. Tee se ajoissa, ettei se jää seisomaan. Ja nuku riittävästi. Se on ihan ehdotonta. Projektikaverit jaksaa sua paljon paremmin.